Nyt ollaan jännän äärellä. Saatiin vihdoin uraanitietäjä paikalle, joten eiköhän veitä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja eritoten uraanin markkinoista Mikko Leivon kanssa. Me tuossa erilaisia vieraita pyydettiin ja yksi kaveri, ketä pyydettiin, niin hän sanoi, että ottakaa mieluummin Mikko. Että hän on semmoinen niin oikein uraanimaailman apostoli ja kaikki tietävä messias, niin päädyttiin nyt sitten häneen. Ja haluatko sä, Mikko, kertoa ehkä tarkemmin vielä, että kuka sä oot oikein miehiäsi ja miksi näin sua on kuvailtu? No, en ole vastuussa kenenkään kuvailuvalinnoista, mutta olen Mikko Leivo ja käytännössä hyvin nuoresta lähtien sijoittanut monenlaisiin sijoittamiseen, niin kuin tavallaan osallistunut arvosijoittamispohjalla ja sitten viime vuosien aikana, ei viime vuosi ehkä tarkoittaa 10 vuotta, niin enemmän niin kuin tonkinut alkutuotantoa, raaka-ainesektoreita ja varsinkin tuossa 2006, 2007, 2018, jolloin kaikki tuntui kalliilta, niin fokus meni melkein täysin raaka-aineisiin, jotka oli poikkeuksellisen halpoja historiallisen tasonsa nähden. Sä olit tosiaan 1,5 vuotta sitten Rahapodissa vieraana. Se oli ihan supersuosittu jakso ja sen takia olitkin toivottu vieras niin kuin päivittämään tätä uraanikeissin jatkoa, mitä tässä on tapahtunut viime aikoina, mutta on semmoinen ihan lyhyt niin kuin alustus tähän uraanikeissin, että minkä takia nyt sijoittajan pitäisi olla kiinnostunut tämmöistä raaka-aineesta kuin uraani ja mikä se on ikään kuin se fundamentti, story siellä taustalla, minkä takia itse uskot, että se on pitkässä juoksussa ihan hyvä sijoitus. Se fundamentaalinen keissi on se, että täällä markkinoilla on hyvin niin kuin syklinen rakenne, eikä vain syklinen rakenne, vaan hypersyklinen rakenne. Tämä on pääomaintensitiivinen sektori, jossa on homogeeninen tuote ja sellaiset pitkät sopimussyklit, 5-10 vuoden sopimukset. Ja viime sopimussykli hyvin nopeasti oli 2004-2008. Tässä sopimussyklissä esimerkillisesti raaka-aineen hinta nousi alle $10 tasolta lähes $140. Todellisuussopimuksia ei tehty kyllä enää sen jälkeen, mutta finanssimarkkinat puskivat hyvin pienen markkinan niin kuin tavallaan stratosfäärisiin lukuihin. Ja sitten 2011 vuonna tuli Fukushima-onnettomuus ja raaka-aineen hinta romahti sen seurauksena, että sekä edellisinä vuosina kun hinta nousee, hyvin monesta kaivosprojektista oli tullut kannattavaa ja tuotanto alkaa pikkuhiljaa tihkumaan markkinoille. Ja se tulee vuosien ja vuosien aikana, koska kaivosta ei rakenneta päivässä. Ja samaan aikaan Japani ilmoitti vetävänsä melkein 50 reaktoria alas. Ja Saksa ilmoitti heti perään, että hei, seuraavan 10 vuoden aikana mekin halutaan sulkea reaktorit. Ja tämän seurauksena sulle tuli markkinoille tilanne, jossa tarjonta kasvoi vielä vuosia, melkein 2016 vuoteen. Ja samalla sun kysyntä alkoi ei vain laskemaan, vaan romahti. Ja markkinoille tuli valtava niin kuin ylitarjonta uraanista. Ja osittain se pystyi jatkumaan, koska monella kaivoksella oli just tällaisia 5-10 vuoden sopimuksia, jolloin kaivokset pystyi tekemään rahaa pitkän aikaa. Ja toisaalta, jos kaivokselta alkoi lakkaamaan sopimuksia osa, niin sillä oli kuitenkin obligaatio tuottaa näihin pidempiin sopimuksiin, vaikka se olisi vain enää kuin 40-50% tuotantosopimuksista. Ja se puski uraanin hinnan alle 20. Ja tämä aiheutti taas tilanteen niin kuin hyvin monesti syklisillä markkinoilla, että kalliit hinnat on paras lääke kalliille hinnoille ja halvat hinnat on paras lääke halville hinnoille. Eli tarkoitetaan sitä, että kun halvat hinnat ei insentivoi uutta tuotantoa, ei olemassa olevaa tuotantoa. Kaivoksia alkaa mennä konkurssiin ja kaivokset on ehtyvä luonnonvara. Sulla on malmiesiintymä, sä louhit sen, kun se on tyhjä. Ja sen jälkeen sulla alkoi menemään markkina pikkuhiljaa 2016 vuoden jälkeen alijäämäiseksi, eli tuotanto ei enää kattanutkaan kysyntää, mutta sulla oli massiivinen inventaario rakennettu viime syklissä, jolloin muutamana huomiona markkina ei kerennyt menemään oikeasti alijäämäisen tilaan, aiheuttaen vaikka niin kuin raaka-aineen hinta melkein 14-kertaistui ja sulla oli tulossa muutamia kaivoksia tuotantoon, mutta sulla ei ollut tulossa uusia reaktoreja. Flippaa tähän päivään, markkina on suuremmassa alijäämässä kuin se on koskaan ollut. Sulla on massiivisesti uusia reaktoreita tulossa, mutta sulla ei ole uusia kaivoksia tulossa, joka on melkein niin kuin yö ja päivä. Ja 2016 vuoden jälkeen tosiaan
markkina alkoi pikkuhiljaa läpikäymään sitä isoa massiivista mobiilia inventaariota, mikä tässä aikaisempien vuosien aikana syntyi. Ja se ei välttämättä ehkä ollutkaan niin massiivinen. Siellä on ollut esimerkiksi jotain strategisia ostajia, kuten vaikka Kiina, joka tällä hetkellä rakentaa massiivista ydinvoimalla tavallaan ketjustoa tai laivastoa. Ja siellä on niin kuin selkeästi ostettu pitkiä strategisia inventaarioita huomioiden käytännössä seuraavaa 10 tai 20 tai 30 vuotta, eli ehkä eri aikahorisontilla kuin mitä länsimaiset toimijat on tottunut tekemään. Ja tämä markkinan kiinnostavuus tulee just siitä, että siitä tuli halveksittu, unohdettu markkina, missä kukaan ei voinut tehdä tuottajapuolella rahaa. Mutta markkina, jossa kukaan tuottajapuolella ei pysty tekemään rahaa, jossa tuotantopuoli rapistuu ja ramautuu, jossain vaiheessa niin kuin jonkun pitää antaa periksi, ja se yleensä on hinta ylöspäin. Ja mitä hitaammin se hinta lähtee nousemaan, sitä hitaammin me insentivoidaan uutta tuotantoa, ja lopulta kun sä haluat uutta tuotantoa, sulla menee se 5 vuotta, 7 vuotta kaivoksen rakentamiseen, 2 vuotta, että raaka-uranista jalostetaan polttoainetta, ja tavallaan se optimi-ikkuna voimaloille solmia niitä uusia sopimuksia oli 2016-2020. Sitä ei tapahtunut. Sitä ei tapahtunut, koska markkinoilla oli halpaa urania. Jos mun louhintahinta on 60 uranipaudalle, mä voin ostaa spot-markkinalta 230 urania. Mä en mene minnekään muualle kuin spot-markkinalle. Mutta siinä vaiheessa, kun ne spot-markkinat on syöty umpeen tai tyhjäksi, sitten sulle tulee se kiire. Nyt pitäisi saada sitä uutta tuotantoa. Ja nyt viimeaikainen niin kuin kurssiliikehdintä tai fyysisen uranin tarina kuvastaa sitä, että markkina on pikkuhiljaa kiristynyt ja se narratiivi siitä, että nämä inventaariot on ikuisia, on alkanut muuttumaan viime ehkä ostajilla siihen, että nämä inventaariot ei ole ikuisia. Meillä on alijäämää, me on poltettu omia inventaarioita, mobiilit inventaariot on hyvin vähäisiä ja olemassa olevien tuottajien ja olemassa olevien kaivoksien tuotanto ei kata lähellekään sitä tavallaan tarvetta, mikä meillä uranille. Ja tässä tämä on niin kuin pähkinänkuoressa. No jos miettii sitten, sanoit, että on ollut mobiileja inventaarioita, on ollut inventaarioita ja niitä on alettu syömään tämän alijäämän kautta, niin missä tilanteessa nyt ollaan sitten versus 2016, jolloin varmaan nämä inventaariot oli niin kuin maksimitasolla, niin miten tässä niin kuin viimeisen 6-7 vuoden aikana niitä varastoja on syöty ja kuinka paljon niitä on nyt niin kuin todellisuudessa jäljellä? No, jos niin kuin miettii vaikka pari viime vuotta, niin tällainen ballpark-luku, jos heittää, että me poltetaan reaktorissa on 180 miljoonaa paunaa urania, plus miinus 5 miljoonaa. Me tuotetaan semmoinen 125, ehkä 130 miljoonaa paunaa urania kaivoksista, ja me tuotetaan ehkä 20-25 miljoonaa sekundaarisista lähteistä. Silloin niin kuin simppeli matikka antaa mulle luvun, että me tehdään noin 30-40 miljoonaa paunaa alijäämää. Siihen lisätään se, että kun markkina alkoi tavallaan kiinnostumaan raaka-aineesta 2021 alueella, niin esimerkiksi tällainen toimija kuin Sprott Physical Uranium Trust, joka on ihan puhtaasti finanssipelureiden instrumentti, joka tekee niin sanottua ATM, eli jatkuvaa osakeantia, eli kun sä ostat osakkeen niiltä, niin simplifoidusti ne ottaa sen rahan, uusi osake on luotu, ne menee spot-markkinalle ja ostaa niiden säätiölle, trustille, paunan urania, tai niin kuin sillä summalla, mitä sä oot laittanut urania. Ja pelkästään Sprott, tai Sprottin SPUT, eli Sprott Physical Uranium Trust, pystyi imemään parissa vuodessa tai viimeisessä 18 kuukauden aikana joku 42-43 miljoonaa paunaa urania, joka tarkoittaa sitä, että jos tuotat noin 140 miljoonaa, kaikkinensa 150 miljoonaa sekundäärisineen urania, ja finanssipelurit ostaa 40 miljoonaa, se on 30% siitä, ja se on niin kuin vaan lisää vajetta, joten sitten se on niin kuin antaa sulle massiivisen tahdin, millä sitä mobiilia inventaariota on syöty ja tuhottu, ja sitten meillä on niin kuin tämä markkina on hyvin niin kuin näkymätön, että se ei ole niin kuin öljy tai maakaasu, missä vaikka spot-hinta kertoo sulle oikeasti, missä markkinoilla on menossa, tai missä inventaariot on samanlaisia kuin vaikka hiilessä, että meillä globaali inventaari on jotain 1-2, öljyssä joitain kuukausia ehkä, mutta uranissa meillä on aina vuosia inventaario, joka tekee sitten markkinasta sellaisen niin kuin hyvin niin kuin läpinäkymättömän, ja sitten jos me sanoin esimerkiksi, että me tiedetään, että Kiina on ostanut strategisia inventaarioita, mutta onko se ollut 250-350 miljoonaa? No, sä voit lähettää kommunistisen puolelle kysymyksen ja odottaa vastausta, mutta mä veikkaan, että sä et ole saamaan sitä. Mutta missä me nyt mennään, niin nyt esimerkiksi jos katsoo tätä viimeistä paria kuukautta, jotka on ollut hyvin hiljaiset, ja käytännössä
sulla on vain ainoastaan ollut ostajina, ei finanssipelurit, koska nyt on vähän niin kuin risk-off hetki markkinoilla. Ja siinä missä joku 2021 uranin hintaa selkeästi puski finanssipelurit ja Sputin ostot. Mutta tällä hetkellä Sput esimerkiksi ei ole markkinoilla, fyysiset rahastot ei ole markkinoilla. Se ostot on ihan puhtaasti sitä, että voimalat ostaa ja tietyt tuottajat, joilla on legacy-sopimuksia, eli 10 vuoden takaa sopimuksia, joissa on 10, 15, 20% flexiä, joita ei ole yleensä käytetty. Käytit äsken termiä flexit, mitä se tarkoittaa? Flex tarkoittaa sitä, että saat voimalla, mä oon kaivos, me on sovittu, että mä tuotan sulle 10 miljoonaa paunaa urania per vuosi sopimukseen. Se olisi ihan massiivinen sopimus. Sulla on kyky flexata sitä vaikka 20% ylös tai 20% alas. Nyt jos sulla on mahdollisuus flexata sitä 20% ylös ja sä alat kokemaan, että okei, tämä on oikeasti tiukka markkina, niin sä pystyt saamaan sen 10 miljoonaa paunaa siihen 12 miljoonaa paunaa, jolloin silloin sä käytät kaikki mahdolliset flexit heti, kun sulla alkaa tulemaan sellainen olo, että okei, tämä markkina on muuttunut, se narratiivi on muuttunut. Ja tähän myös ehkä aasinsiltana päästään siitä, että siihen, että uusissa sopimuksissa, mitä nämä toimijat solmii, ne on ihan konkreettisesti sanonut, että me ei anneta flexejä. Ne on kadonnut sopimuksista. Niitä ei anneta. Niin kuin tavallaan se aika, milloin annettiin sopimuksia ostajaehdolla on kadonnut. Ja nyt annetaan sopimukset myyjäehdoilla. Ja nyt ne kaikki voimalat käytännössä käyttää maksimiflexit. Eli käytännössä nyt sulla on Cameco, Kazatomprom, isoimmat tuottajat markkinalla. Kummankin flexit on täynnä. Ja kummatkin on ilmoittanut käytännössä, että on myynyt enemmän kuin heillä on tuotantoa. Ja nyt sulla on 2 isoa tuottajaa jälleen kerran markkinoilla ostamassa omiin sopimuksiinsa spot-markkinoilta raaka-ainetta. Ja muutaman miljoonan paunan, hyvin, hyvin pienet ostot on yksinkertaisesti aiheuttanut sen, että noin 10 päivän sisään sä oot nähnyt $10 liikkeen uran hinnassa, joka tarkoittaa mitä 15% nousua sitä luokkaa, jolloin se kertoo siitä, että tällä hetkellä markkina on hyvin, hyvin laiha. Eli nyt jos tämän niin kuin koko taustahomman kiteyttää vielä, niin siis kyseessähän on vaan tämmöinen niin kuin kysyntätarjonta epätasapainon markkinoilla ja täysin nurinkurinen tilanne siinä mielessä, että ne kaivokset, kenen pitäisi kaivaa uraania ulos ja myydä sitten seuraaville käyttäjille sitä, niin he ei tee sitä, koska se on kalliimpaa kaivaa sitä kuin se, että osta suoraan vaan sieltä spottimarkkinoilta. Joo, ehkä tähän täsmennyksenä se, että Cameco ja Kazatomprom molemmat louhii niin paljon kuin ne pystyy tällä hetkellä, mutta näiden flexeen takia, jota ne niin kuin ajatellut, että ne tullaan käyttämään maksimiinsa, niin ne on käytännössä tehnyt sitoumuksia toimittaa enemmän urania, kun niillä on kykyä louhia, jolloin siksi ne samalla menee spot-markkinoille ostamaan, mitä taas joskus 2016-2021 nähtiin, oli kyllä just toi, mitä sanoit, että jotkut toimijat, joilla oli vaikka yksi kaivos, jolla on sanotaan vaikka 10 vuotta eliaikaa jäljellä, ja meillä on vaikka tuotantokustannus 60, mutta meillä on toimitussopimus vaikka 58, kun siellä on kattoja ja lattioita ja spottisidonnaisuutta ja sitten kiinteitä sopimusta, niin silloin kyllä tuli paljon tilanteita, että porukka laittoi oikeasti kaivoksen kiinni ja sanoi, että me ostetaan vain spot-markkinoilta suoraan teidän sopimuksiin. Ja tämä oli myös mekanismi, miten me saatiin poltettua sitä mobiilia inventaariota, ja se on hyvin nurinkurinen. Ja silloin Rahapodissa taisin sanoa, että mikä tahansa markkina, missä sulla on ensikin vaje, ja tuottajat sanoo, että me ei edes kannata tuottaa, meidän kannattaa ostaa spot-markkinoilta, ei muroida sitä inventaariota, antaa vaan teille suoraan niihin pitkiin sopimuksiin, ja me ei ikinä tulla solmimaan teidän kanssa tällaisia sopimuksia enää uudestaan. Niin se niin kuin pitäisi jokaisella sijoittajalla kuitenkin edes jonkunlaista kiinnostusta sanoa, että toi on niin kuin kiinnostava tilanne, tuollaista tilannetta ei pitäisi terveillä markkinoilla syntyä, ja periaatteessa mitä sä haluat on epäterveitä markkinoita, joissa on hyvin vähän silmiä, hyvin vähän pelaajaa. Mainitsit äsken tuossa 2 nimeä, eli Cameco ja Kazatomprom. Ne taitaa olla maailman suurimpia uraanintuottajia, niin päästään ehkä tästä seuraavaan kysymykseen, mikä on, että missä sitä uraania ylipäätänsä maailmassa on ja missä sitä tuotetaan? Joo, nyanssitäydennyksenä sekä Cameco, joka on kanalainen, ja Kazatomprom, joka on Kazakstanista, eli kuten Kazakstan, on julkisesti noterattuja. Meillä on muita isoja toimijoita, kuten Rosatom, joka pyörii tällä sektorilla. Rosatom oikeastaan U1 kautta, ja sitten meillä on esimerkiksi Ranskan Orano. Kiinassa on muutamia toimijoita, jotka louhii, jotka on tässä niin kuin top-listalla, mutta ne on hyvin näkymättömiä toimijoita, jotka toimii niin kuin tavallaan, koska ne ei ole julkisesti noterattuja. Mutta kysymykseen vastauksena, Kazakstan on ehdottomasti maailman suuri uraanin lähde. Ja sitten on muita itäblokkimaita, ja Venäjälläkin louhitaan totta kai urania, mutta Venäjä on ennen kaikkea rikastamopelissä iso. Kanada, Australia on tällaiset länsimaat, missä urania tuotetaan. Yhdysvalloissa tuotetaan hyvin, hyvin minimaalisesti, se on aina sellainen tuleva lupaus, ja uranin alkuainakana Yhdysvallat oli ehdottomasti niin kuin iso tekijä, mutta nykyään hyvin vähäinen. Sen jälkeen käytännössä sun pitää mennä Afrikkaan, siellä on Namibia, Niger on ne päälähteet, ja siellä on niin kuin tavallaan se louhinta. Tässä
missä lukee reserveistä, niin reservejen niin kuin tavallaan maat ei välttämättä täsmää louhintamaihin. Esimerkiksi Mongolia, jossa on reservejä, ei kuitenkaan ole louhinnalle mitenkään oleellinen maa. Että se on niin kuin Australia, Kanada, Kazakstan ja Namibia, Niger. Ja sitten Itäblokkimaista semmoinen kokoelma uraania tulee. No kuinka paljon sitä uraania nyt sitten niin kuin tarvitaan? Että kuinka iso osa se on niin kuin koko maailman energiatuotannosta? Että nyt kun on kaikki vihersiirtymät ja muut, niin luulisi ainakin, että uraania tarvitaan näihin ydinvoimaloihin aika paljon. Uraanilla tuotetaan noin 10% globaalista sähköntuotannosta. Toki sähköntuotanto on vain pieni osa niin kuin kokonaisuudessaan energiamiksistä. Siksi me puhutaan yhteiskunnassa siis sähköistymisestä tai sähköistämisestä, koska esimerkiksi autoista vain pieni osa on sähköautoja. Suuri osa käyttää työntövoimana jotain muuta, yleisesti fossiilisia polttoaineita. Ja siksi tässä oleva chartti on tietyllä lailla mun mielestä ehkä jokaisen energiakeskustelun pohjalle se tärkein chartti, koska se on niin kuin, kuvastaa sitä, että meillä oli 2000 vuonna fossiilisten osuus polttoaineista, kun siihen ei lasketa puuta, niin noin 84%. Tänä päivänä se on 82%, vähän alle. Ja siinä samassa me ollaan kokonaisuudessaan globaalista energiamiksistä onnistuttu uusiutuvista auringossa ja tuulessa pääsemään jonnekin 2,8% luokkaan. Eli tavallaan matka on hyvin pitkä, ja joskus aina kuulee tässä uraanikeississä esimerkiksi, mutta ei tuuli ja aurinko syrjäytä kaiken. No, ensiksikin joka vuosi maailma käyttää enemmän energiaa, noin niin kuin nyrkkisääntönä. Meillä on kohta 8 miljardia ihmistä, joista suuri osa elää ilman jäähdytystä, ilman autoja, ilman kännyköitä, ja ne ihmiset haluaa nämä tuotteet. Ja samaan aikaan me halutaan tehdä vihreä siirtymä ja siirtää kaikki autot sähköä käyttämään ynnä muuta mahdollisimman paljon työvoimasta ja lämmöntuotannosta. Niin uraania käytännössä oli niin kuin pitkään sellaisia laskelmia, että yritettiin, että no vihreä siirtymä pystyttäisikö tekemään vaikka vain tuulella tai auringolla. Ja nyt niin kuin pitkälti on poliittisella tasolla päästy viimeisiin pisteeseen, että on pystytty sanomaan, että ei. Että sulla on maita, esimerkiksi Etelä-Korea, jotka on ihan suoraan sanonut, että meillä on ollut meidän ilmastotavoitteet, ne on perustunut aurinko ja tuuleen. Itse asiassa me laitetaan aurinko ja tuuli taka-alalle, ja ne on tehnyt 180-asteisen käännöksen siitä, että ydinvoima voidaan ehkä ajaa pikkuhiljaa alas siihen, että itse asiassa ydinvoima pidetään, ja sitä halutaan rakentaa niin paljon lisää kuin pystyy. Kiina on tehnyt hyvin paljon samanlaista, että ei me ehkä haluta niin paljon fokusoida kuitenkaan tuuleen ja aurinkoa, vaan se ydinvoima on se, mikä me halutaan nostaa ykkösalalle. Japani on pikkuhiljaa tehnyt sitä käännöstä siitä, että nämä ydinvoimaloiden sulkeminen oli ihan katastrofaalinen päätös. Me ei koskaan päästä meidän ilmastotavoitteisiin. Ja International Energy Agency, joka mun mielestä oli jopa, en nyt sano, että anti-nuclear, koska ei se anti-ydinvoima ollut, mutta vähän semmoinen ehkä nihkeä asenne, ja on päätynyt siihen, että jotta mitenkään pystytään pääsemään ilmastotavoitteisiin, ydinvoima-osuus pitää tuplaantua globaalista energiantuotannosta, sen on pakko tuplaantua. Ja sitten tavallaan se kilpailu siitä, että onko se tuuli vai aurinko vai ydinvoima, vai ehkä, että uudet reaktorit korvaa tai thorium-reaktorit korvaa nykyiset ydinvoima- tai ydinreaktorit, niin on jotenkin kaikessa järjettömyydessä absurdia, kun sä katsot sitä, että me tuotetaan 82% fossiilisilla, ja sen jälkeen puun poltto on tärkeämpi energialähde kuin tuuli ja aurinko ja vesivoima melkein yhteensä, niin sä tarvit kaiken sen päästöttömän energiaa, mitä sä pystyt saamaan. Siinä toki harmina on esimerkiksi Ranska, joka tuottaa yhtä Euroopan puhtainta energiaa. Isoista maista sillä on puhtaa energiaa niin kuin footprintti. Melkein niin kuin hyvänä vuotena 70% energiasta tai sähköstä tuotetaan ydinvoimalla. Ja siitä huolimatta yli puolet väestöstä katsoo nousevaa vesihöyryä ydinvoimalan piipusta ja sanoo, että toi on varmaan myrkyllistä säteilyä. Et siinä on ehkä semmoinen imagokuva, mikä pitäisi parantaa, mutta tässä niinku keissi-aikana, jos mä 5 vuotta sitten katon, se oli 100% vajetarina. Ja jos mä nyt katson sitä, mä en vieläkään tarvitse mitään niinku sentimentin muutosta tähän tarinaan. Se vajetarina ajaa tätä, niinku, se on tarpeeksi vahva fundamentti, mutta se sentimentti ydinvoimaa ympärillä on 5 vuoden aikana muuttunut ihan massiivisesti. Meillä lähellä Tanskakin on ollut käytännössä hyvin niinku semmoinen, että ei ydinvoimaa, ja pikkuhiljaa joka vuosi on isompi ja isompi osuus väestössä sanomassa, hei, ydinvoima olisi tosi jees. Ja tuulivoimalat nyt ilman valtion tukia tänä vuonna, ne tekeekin tappiota. Mutta voiko uraani loppua? Että jos sitä koko ajan louhitaan ja meillä on hirveä tarve siihen, ja loppujen lopuksi sitä on kumminkin vaan rajallinen määrä maapallolla, niin onko se mikään riski, että se pääsee loppumaan tässä kesken kaiken? No jos yleisesti energiapoliittisesti miettii, niin meillä on esimerkiksi breeder-reaktioita, jotka pystyy käyttämään omaa jätettänsä, ja yleisestikin ydinjätettä pystytään käyttämään uudestaan polttoaineeksi, uudestaan. Miksi me ei tehdä sitä, se on kallista ja se on vaikeaa. Ja uraania voidaan ottaa talteen merivedestä. Merivesi on niin kuin täynnä uraania. Siellä on 3 valtamerta
niin kuin ottamista vaille valmiina. Se on jälleen kerran vain hinnasta kysymys. Mutta silloin kun mennään semmoiseen niin kuin idea, että joku finite, niin urania voidaan louhia hyvin, hyvin pitkä aikaa. Me ei puhuta, niin kuin, että meidän tarvitsee miettiä tätä satoihin vuosiin, mutta sitten tässä on tehdä vihreän siirtymään tuulella ja auringolla. Ja siinä tulee semmoisia ongelmia, että ne niin kuin maltillisetkin skenaariot on se, että me päästäisiin siihen, että niin kuin ydinvoimalla tuotetaan vähintään 1/3 ja sitten sulla on tuulta ja aurinkoa tuottamassa sitten siihen rinnalle. Ja sitten sulla on akkuratkaisuja ja sähköstymistä, niin sä tarvit noin 6-kertaisesti, oliko se maailman reservit ja maailman resurssit, kuparia pelkästään. Et silloin meidän pitää kyllä päästä asteroideille lähtien, että niin kuin me pystytään siinäkään tekemään mitään. Seuraavan 20 vuoden aikana pitäisi louhia kuparia yhtä paljon kuin ollaan louhittu ihmiskunnan aiemman historian aikana, jolloin tavallaan mun on pakko vähän olla tällainen niin kuin vanheneva herrasmies, joka heristää nyrkkiä, mutta samaan aikaan suurimmat vihreän siirtymän vaatijat on suurimmat estäjät sille, että me voitaisiin esimerkiksi louhia sitä kupariakaan mistään. Että joka ikinen länsimaissa oleva tai kaivosprojekti yritetään kaataa aina kaikilla mahdollisilla tavoin. Vihreä siirtymä, tuulivoima, aurinkovoima, se ei ole niin kuin mitään ilman kuparia esimerkiksi. Ei mitään ilman nikkeliä, ei mitään ilman alumiinia, ei mitään ilman hopeaa. Ja samat ihmiset haluaa kaataa nämä kaikki projektit, jolloin silloin se itsessään jo kutistaa sitä niin kuin määrää, mitä me voidaan näitä malmeja louhia. Joten urani tulee loppumaan, mutta se ei vaikuta mun mielestä tällä vuosisadalla energiapoliittiseen keskusteluun. Okei, me ollaan päästy aika pitkälle nyt tässä niin kuin fundamenttikeississä ja selkeästi me ollaan nyt nähty, että se hinta on myös lähtenyt nousemaan sieltä vuoden 2016 pohjasta. Se on itse asiassa 3-kertaistunut jo ja ylikin. Eli nyt kun hinta on noin paljon noussut siinä uraanissa, niin kuinka paljon se voi vielä nousta tästä eteenpäin, että mikä on semmoinen niin kuin valistunut arvaus siitä ja missä niin kuin mennään tässä niin kuin kysyntä-tarjontadynamiikassa ja muutenkin, kun se ei liity pelkästään siihen, että kuinka paljon sitä käytetään, vaan myös nämä niin kuin finanssipelurit on nyt mukana tässä niin kuin toisena tekijänä, etenkin viime vuosina ollut, kun on tullut uusia tuotteita, jotka ostaa sitä ihan fyysistä uraania kanssa, niin minne tuossa uraanin hinnassa voidaan mennä? Mä annan sulle 2-osaisen vastauksen, joka on koko ajan niin kuin tavallaan se, että jokainen sijoittaja lähestyy niin kuin sijoittajista oman tai frameworkin kautta. Ja mulla on semmoinen framework, että ensimmäinen sulla on se niin kuin ihan puhdas supply-demand-malli. Että niin kuin sulla on se kulutus ja sitten sulla on se kysyntä ja se on se niin kuin tavallaan ala-asteen matiikka, että sulla on vaikka niin kuin nyt 180 miljoonaa paunaa pitäisi tuottaa urania. Silloin me ollaan markkinatasapainossa. Sitten me aletaan katsoa niin kuin käytännössä kaivosten cost curveä. Sitten sulla on se Kazatomprom, joka pystyy tuottamaan 340. 40 niin kuin näin, jos ajatellaan, että siellä on kaikki mahdolliset kustannukset, ylläpidot ja mandaatti siitä, että niiden pitää tuottaa niiden valtiolle osinkoja, koska se on niiden mandaatti, se on niiden kulu. Se ei ole kulu kenellekään muulle, mutta niille se on. Ja sitten tavallaan niin kuin, se on kiva juttu. Sieltä saatiin vaikka 35-40% tarvitusta uraanista. Se oli iso osa. Mutta se on vähän niin kuin just ruoantuotannossakin, jos me pitää ruokkia kaikki, niin me voidaan vain katsoa sitä, että okei, niilin varresta voisi niin kuin tuolla 5 tuottaa tonni vehnää, se on tosi halpaa. Mutta sitten niin kuin tavallaan, sitten ollaan ruokittu 10% väestöstä. Sitten pitää mennä katsoa seuraavaa vaihetta. Joten siinä päästään semmoinen niin kuin yksinkertaiseen matikkaan, jossa pitää aina ymmärtää, että kun me on katsottu tuottajat ja niin sanotut niin kuin luotettavat pelaajat, joilla on ehkä niin kuin silleen, että jos Cameco sanoo, että heidän tuotantokustannukset on kaivosta 45. Se luultavasti on 45. Se on niin kuin plus miinus $3-4 sinne sun tänne. Mutta jos sulla on joku junior, jolla on joku esiintymä, ja ne sanoo, että ne tuottaa sieltä 65, ehkä ne tuottaa. Haluatko selventää kanssa vielä tässä, että mitä se juniorituottaja tarkoittaa? Eli junior on vaikka, tällä markkinoilla hyvin paljon toimijoita, tai hyvin paljon tällä markkinoilla yleisesti ei ole paljon toimijoita, mutta tällä on niin kuin, vaan niin kuin 2 kädellä laskettava määrä firmoja, jotka tuottaa edes jotain, ja 1 kädellä laskettava määrä firmoja, jotka tuottaa niin kuin merkittäviä määriä. Ja juniorit on nyt vaikka semmoisia, että sulla on yhtiö, joka on tehnyt löydöksen, on voinut tehdä kaikki tekniset raportit ja tutkimukset siitä, ja niillä on konkreettinen esiintymä. Voidaan olla oikeasti luottavaisia siitä, että siellä on konkreettinen esiintymä, mutta niillä ei ole operaatioita. Se niin kuin käytännössä on esiintymä, joka odottaa jotain kaunista päivää, niin kuin viime syklissä kävi, että raaka-ainehinta nousee. Käytännössä vaan. Just näin. Ja sitten niin kuin käytännössä se on niin kuin vivutettu optio, jolla ei ole expiration dateä. Et joo, ne laimentaa, sanotaan vaikka 3-4-5% osakeannilla per vuosi. Mutta suhteessa siihen, että sä voit ostaa vivutettu option, niin yleisesti optioilla on hyvin lyhyet frame tai noin expirationit, mutta tässä juniori antaa mun mielestä semmoisen niin kyvyn niin vuosia ja vuosia yksinkertaisesti istua sen lapun päällä, ilman että käytännössä mitä tapahtuu. Ja
Mutta tässä tarkoitan myös sitä, että nyt jos me sanotaan, että okei, että ensimmäinen 150 miljoonaa paunaa me saadaan semmoisista lähteistä, että ne on niin kuin operoivia kaivoksia, jo operoituja kaivoksia, jotka on vaikka laitettu care and maintenance-tilaan, eli huoltotilaa, vaan sillä, että me ei tuoteta, mutta se on niin kuin valmiudessa, meillä on historiaa siitä. Ja sitten sulla on niin kuin 10-20 miljoonaa paunaa, jotka tulee semmoisista aika luotettavista lähteistä. Ja sitten toisella puolella palloa sulla on muutama kaivos, jotka ehtyy. Ja sitten sun pitäisi saada vielä se parikymmentä viimeistä miljoonaa paunaa. Ja sitten siellä ajetaan menemään hankalampaan matikkaan, koska sitten sulla on semmoisia, että no me tehtiin 5 vuotta sitten tekninen raportti, joka sanoo, että me voitaisiin tuottaa ehkä 65 paunalla urania. Ja sitten se luotettavuus on sitä, että no se voi olla, mutta se voi olla plus $20. Ja sitten kun mennään oikeasti siihen rahoitusvaiheeseen, siihen, että pankin ja osakkeenomistajien pitäisi oikeasti iskeä vaikka 600 miljoonaa tai miljardi pöytää fyrkkaa, että me saadaan rakennettua se kaivos, saadaan 5 vuoden päästä se tuotanto ja ehkä ollaan niissä luvuissa, mitä on luvattu, niin on parempi olla varma siitä, että se firma oikeasti tekee voittoa niistä paunoista, mitä se tuottaa, koska muuten kukaan ei rahoita sitä. Ja tässä mun fundamentikeissi olisi ollut varmaan, jos 3-4 vuotta sitten olisin sanonut, että me päästään varmaan semmoisen markkinatasapainoon, $60-70 per pauna, mutta siinä, missä inflaatio on vaikuttanut moneen muuhun asiaan, niin se on vaikuttanut myös esimerkiksi varsinkin capeksi, eli siis niin kuin alkuinvestointiin, mitä kaivoksella on tarvittu. Me on nähty niin kuin 20-30-40% cost overrunia, eli niin kuin budjetit on paukkunut. Ja nyt tulee jälleen kerran kysymys, että se on se viimeinen 20% se haastavuus, se viimeinen 20%, mitä meidän pitää saada uusista kaivoksista. Jos on se miljardin kaivos, mutta se voi olla ehkä 1,4 miljardia, niin se menee hyvin, hyvin haastavaksi ja sen niin kuin hinnan pitää. Ja tässä markkinassa muutenkin tapahtuu silleen, että ensiksi sopimussykli menee just näin operoivien kaivosten kanssa, niiden kanssa tehdään sopimuksia. Ne sopimukset on huonompia kuin aikaisemmin, koska sopimusneuvotteluvoima ja se, mitä siellä sopimuksessa täsmälleen lukee, miten korkealla ne lattiat on ja miten korkealla ne katot on ja niin eteenpäin. Ne on niin kuin paljon parempia nyt kaivosten kannalta. Ja sitten sulle tulee sellaisia taukokohtia, jos sulle tulee niitä, että okei, no nyt meidän pitäisi oikeasti voimaloida niin kuin kollektiivisesti alkaa rahoittamaan niitä uusia kaivoksia. Mä sanoisin, että nyt tämä on vähän hihasta ravistettua, tietyllä lailla vähän ylimalkaista, mutta sanotaan, että $80, silloin me voitaisiin päästä markkinatasapainoon, jolloin silloin meillä on 2 tarinaa. Meillä on se fundetarina, se on $80, pum. Se on siinä. Siihen kun ollaan päästy, raaka-aineen tarina on loppu. Mutta toisaalta tuotantohinta oli 5-60 2016 vuonnakin, ja silloin raaka-aineen hinta oli 20. Ja siinä, missä nähtiin aikaisemmassa syklissä $80 $140 nousu, niin tai noin 10-135 täsmennettynä, niin tämä markkina tulee ylilyömään, koska se tarjontareaktio on niin hidas. Ja se uusien kaivosten rakentaminen olisi pitänyt aloittaa vuosia sitten. Se olisi pitänyt aloittaa niin kuin mun mielestä 5 vuotta sitten. Se pitäisi olla nyt tulossa uusia kaivoksia linjoille, mutta nyt sopimussykli näyttää olevan vasta siinä vaiheessa, että sovitaan niiden isoimpien toimijoiden kanssa sopimuksia. Ja tässä menee vielä vuosia. Ja se hinta on luultavasti plus 80 ja voimaloiden on pakko ostaa yli oman kulutuksen, koska tässä markkinassa kulutus ja kysyntä ei ole 1 ja 1. Meillä on viime vuosia, milloin voimalat on ostanut esimerkiksi 140 miljoonaa paunaa urania, eli 40 miljoonaa vajetta. Ne on polttanut inventaarioita. Ja se sama tulee näkymään, mitä aikaisemmissa sykleissä on tullut, että kun markkina on kiristynyt, raaka-aineen hinta on noussut. Yllättävän kyllä voimalat on kokenut, että niillä on tarve kasvattaa inventaarioita. Mä heittäisin sieltä ihan niin kuin hivasta ravistettuna 20 miljoonaa paunaa minimissään seuraavan 5 vuoden aikana, melkein joka vuosi. Mä haluaisin nähdä inventaariostoja. Sen lisäksi meillä on Venäjän ja Ukrainan sodan takia rikastamakapasiteetissa ongelma. Ja rikastamakapasiteetissa on sellainen vivahde, millä on merkittävä vaikutus tähän, on se, että lännessä, kun on vähemmän rikastamakapasiteettia, niin jotta sä pystyt tuottamaan rikastettua urania, niin sä pystyt tuottamaan pienemmällä kapasiteetilla saman määrän rikastettua urania, jos sä syötät rikastamoille paljon enemmän raakaurania. Jolloin meillä on ollut vuosia markkina, missä kapasiteettia on rikastamoilla ollut niin paljon, että ne on kattonut niiden niin sanottua jätekasaa. Ja ne on pystynyt rikastamaan sitä uudestaan ja uudestaan myymään spot-markkinoille. Se on ollut 20 miljoonaa paunaa kevyesti. Nyt meillä alkaa tulemaan tilanne, että se on mennyt käytännössä päälahailleen. Sen sijaan, että rikastamot pystyy tuottamaan niitä jätekasoista 20 miljoonaa paunaa. Jätekasat on käytetty loppuun. Ja jätekasoihin tuleekin nyt niin kuin hyvin niin kuin paljon vähemmän normaalia ja vähemmän köyhdytettyä urania, joka tarkoittaa sitä, että rikastamot tarvitsee enemmän urania pystyäkseen tuottamaan saman määrän rikastettua urania. Se on taas mun mielestä plus 10 miljoonaa paunaa. Ja sitten sulla on se viimeinen elementti, joka on se finanssipelureiden ostaminen. Ja
se on semmoinen, mitä sä et voi niinku laittaa sun Exceliin. Mä en voi niinku laittaa siihen Exceliin, että finanssipelaajat ostaa per vuosi 20 miljoonaa paunaa seuraavan 3 vuoden ajan. Se on niinku mahdotonta. Mutta me tiedetään, että se on olemassa. Se on olemassa se voima. Ja tämä markkina on hirmu houkutteleva, koska jälleen kerran, jos sä pystyt noin 10 miljoonalla ostamaan koko globaalin tuotannon, miljardilla, vähän päälle varmasti nykyään, koska hinta heittelee aika tällä hetkellä kovasti ylöspäin, niin se on hyvin pieni markkina. Se on todella pieni markkina, jota ei heikennä kaikki futuurit ja muut paperimarkkinat. Ja silloin finanssimarkkinat, jos heittää sinne miljardin, 2 miljardia, niin ne on hyvin pieniä summia. Mutta ne on tälle markkinoille ihan massiivisia summia. Jos finanssipelurit ostaa 20% tuotannosta, niin silloin tavallaan tulee kysymys siitä, että tässä tulee se kysymys näitä Venmoon ja että miten korkealle voidaan nousta. Mä oon ihan kirjoittanut, sikäli mä seison sen takana, vaikka se on aina niin kuin tongue in cheek kirjoitettu, että urani menee 150. Ja siinä on koko ajan taustalla se ymmärrys, että sulla on se fundamentikeissi, joka haluaa tietyn lattian, mutta se markkina on se syklisyytensä, markkinarakenteensa ja sen takia, että tätä niin kuin viime karhumarkkinan massiiviset ylijäämät loi tähän markkinaan poikkeuksellisen suuren vajeen, johon pystytään vastaamaan hitaasti, niin käytännössä voimalat on tehnyt itsensä tai ajanut itsensä siihen tilanteeseen, että mun näkökulmasta finanssimarkkinat voi ottaa tämän markkinan 3-4 vuodeksi panttivangiksi. Ja nyt me saatiin se tärkeä luku, eli 150 on nyt tämä sun ennustus siitä, että minne voitaisiin mennä, mutta mikä se on se aikahorisontti siinä? Mikä tämä syklin aikahorisontti on, jos tämä on niin kuin viimeiset, en tiedä, josko sanotaan 3 vuotta varmaan niin kuin tämä ikään kuin nousumarkkina nyt kestänyt tässä jo, niin minne asti se nousumarkkina tulee kestämään ajallisesti? Mä oon klassisesti puhunut fundamenteista, mä oon jonkun kerran kirjoittanut yhtiöistä, kun mä 2018 vuoden ihan lopussa aloin kirjoittamaan vähän julkisesti Uraanista. Mä sanoin 3-5 vuotta. Se 5 vuotta alkaa kilkuttelemaan. Mä voisin sanoa, että jos joku haluaa sanoa, ehdottomasti mä olin jonkun väärässä siinä. Tietysti mun puolustus on se, että jos raaka-aineen hinta on melkein 3-kertaistunut ja sanotaan, että tiputtele sieltä 2018 vuoden lopulta mitä tahansa osakkeita, niin mä väitän, että sun tuotot on massiiviset. Joten jos mä sanoisin, että okei, no mulle tämä oli tässä, mä otan exitin, niin mä istuisin sen 5 vuoden takana. Tai kysymys, miten nopeasti tämä markkina menee niin sanotusti ohi? Miten pitkä härkämarkkina sulle tulee? No viimeksi oli ehkä 5 vuotta härkämarkkina. Kumminkin niin pitkä? Kyllä mä sanoisin, että se 2003, 2008, 2009 vuodet oli sitä. Ja finanssikriisi oli semmoinen, siellä on melkein semmoinen 2 sarvea, että just ennen finanssikriisiä, sitten finanssikriisi tiputti kaiken. Mutta itse asiassa se fundamentaalinen uranitarina oli jo itse asiassa aika tasainen. Ja sitten osakkeet otti ihan valtavasti risk-offia, mutta sitten lähdettiinkin äkkiä hyvin niin kuin nopeaseen nousuun taas kerran, jolloin mutta tällä kertaa tämä markkina on edennyt niin kuin hitaammin kuin oletin. Mä sanoin Rahapodissa sitten sen 3-5 vuotta, se oli 1,5 vuotta sitten. Mä seison sen takana. Eli vieläkin olisi 3,5 vuotta, ei vaan siitä 1,5 vuotta sitten niin, lasketaan siitä 1,5 vuotta tiputetaan siitä. No niin, okei. Se on se, minkä takana mä no niin, aletaan mennä semmoisiin niin aikamääreisiin, että se alkaa kiinnostaa ja tämmöistä niin treidaajaakin, että se on niin kuin mahdollisesti saattaa loppua jo 1,5 vuoden päästä, mutta saattaa kestää siitä sitten vielä 2 vuotta eteenpäin, että siinä on se niin kuin aikahaarukka, että milloin se päättyisi tämä nousumarkkina ja siihen mennessä näet, että tämä voisi nousta tämä spottihinta jopa sinne 150 ja tämä on tietysti nyt sitten vielä eri asia, mitä siellä niin kuin niissä yksittäisissä yhtiöissä tapahtuu, koska niin kuin tuossa aikaisemminkin mainitsit, että nämä jotkut yhtiöt saattaa olla ikään kuin optioita tai käyttäytyy ikään kuin optiot suhteessa tähän niin kuin spottihintaan, mitä tästä itse raaka-aineesta maksetaan, eli näiden osakkeiden ja yksittäisten yhtiöiden kurssikehitys saattaa niin kuin poikita vielä sit huomattavasti siitä, että miten tämä itse raaka-aineen hinta kehittyy. Ja jos haluat pikkasen niin kuin vielä avata sitä dynamiikkaa, että kun nyt me ollaan tutkittu tai katsottu tätä raaka-aineen hintaa, niin nyt katsotaan vaikka tämmöistä niin kuin ETF:ää, missä on taas monta eri näistä minereista, niin mikä se on se näiden tuottajien ja sen raaka-aineen dynamiikka, jos miettii sitä hinnanmuodostusta tuolla markkinalla? Jos mä miettisin vähän niin kuin tavallaan, että mä selittäisin sijoittamista alkavalle, niin se kysymys on se, että jos sulla on vaihtoehto ostaa junior-yhtiön osakkeita, ja mä sanon, että mulla on semmoinen hyvä esiintymä Namibiassa. Kiinnostaisi, onko Namibia tuttu, onko Etelä-Afrikan naapurivaltiot tuttuja. Ja sitten tavallaan toiselta puolelta tulee, että mulla on
mulla olisi fyysistä uraania, meillä on Kanadassa varastoja, se seuraa sitä spot-hintaa. Jos fyysinen uraani antaa paremman tuoton kuin junior, niin se aika helppo valinta, että kumman ottaa niistä. Niin, koska sulla on niin kuin sekä parempi tuotto ja huikeasti matalampi riski. Siksi osakkeiden pitää toimia tällä markkinalla kuin pivut, koska jos ne ei toimi, sulla ei uusia kaivoksia rahoiteta. Ja se loppujen lopuksi tiivistyy niin yksinkertaiseen. Vähän pidemmälle selitettynä, mä taisin siellä käyttää jotenkin samoja anekdootteja käytän, anteeksi tästä, mutta jos me tuotetaan vaikka 10 raaka-ainetta, tuotetaan 100 miljoonaa paunaa ja sitten markkinahinta on vaikka 11. No me tehdään $1 per pauna voittoa, kertaa 100 miljoonaa. Nyt raaka-ainehinta tuplaantuu. Okei, sitten se spotionmistaja on silleen, niin jes, tuplasin rahani. Okei, meidän kaivosyhtiön tuotto nousi per pauna, koska kustannukset on hyvin kiinteitä. Se raaka-ainehinta on nyt 22, me tehdään 12 marginaalia. Meidän tulos 12 kertaistuu. Ja se yhtiö, joka oli karhun markkinassa, vähän semmoinen, että kaikki on vähän silleen, että minkä arvoinen toi on, sitten sillä on kaikkea hallintoa, uutta porausta, 50 miltsiä ehkä tekee, olisiko se sitten vaikka P8, niillä on 10 vuotta käyttöikää tai vastaavaa, ja sitten sulla on 400 miltsiä. Mutta nyt äkkiä ne tekeekin 12 kertaa enemmän. Ja niitä hallintokulut, no kyllähän ne johtajat tietysti ottaa bonuksensa ja niin eteenpäin, mutta äkkiä sulla tekeekin se 400 miljoonaa arvoinen firma oikeasti 800 miljoonaa tuottoa, nettoa. Ja sitten markkinat sanoo, että hei, tämä on tosi kuuma markkina, ehkä se P on 12. Ja joskus itsekin on kysely, että no, miksi se on, koska sulla kaivoksella on vaikka käyttöikää eri markkinalla 7 vuotta. Ja niillä ei ole mitään muuta kuin se yksi kaivos. Tuntuu oudolta maksaa 12-kertainen tuloskertainen 7 vuoden käyttöjälle. Mutta you know, that makes the market. Niin ja tästä se vipu syntyy. Että sulla on ne kiinteät kulut käytännössä ja hyvin, hyvin vahvasti heikiluva raaka-aine. Ja sitten kun sä heität jonkun 14 kertaistumisen raaka-aineen hintaa, niin se vipu niin kuin tuottajiin on aika huikea. Joo, ja tässä oikeastaan niin kuin nähdään, jos vertaa näitä hintakehityksiä tässä, niin me nähdään, että toi on ehkä noin kaksinkertaistunut tuo spottihinta tuossa vuoden 2020-2021 aikana, ja tämä on taas noin 8-kertaistunut ehkä tämä ETF, joka se itsessäänkin on hyvin hajautettu näistä eri minereista, niin nähdään pikkasen, että siinä on sitä kerrointa selkeästi. Yes. Toki valitsemalla niitä niin kuin hyviä yhtiöitä siellä, niin on voinut saada vielä ikään kuin isompia nousuprosentteja suhteessa siihen spottihintaan. Näin on. Me ollaan nyt varmaan aika hyvin katettu jo tämä niinku peruskeissi tässä uraanihommassa, ja me kysyttiin Twitterissä, että kun sä tulet tänne vieraaksi, että mitä jengi haluaisi kuulla, niin jengi on kysellyt tuolla interwebissä tämmöisiä kyssäreitä, että miten näkemys on toteutunut siihen rahapodiin verrattuna, että onko teesi vielä sama? Teesi on vielä sama. Siis fundamentaalisesti tämä keissi on tosi yksinkertainen. Tämä on vajetarina. Nyt esimerkiksi kun uraanihinta on noussut just niin kuin oliko viime viikolla näin otsikko, että korkein hinta 12 vuoteen, ja Financial Timesissa oli tämä, ja Reuters alkoi kirjoittamaan ynnä muuta. Se narratiivi näkee yleensä, miten lehdistö kirjoittaa, mistä mulla on ehkä niinku lievä ongelma on se, että minusta tuntuu, että finanssilehdistöllä on monesti tarve kirjoittaa kasvun kautta, että kasvu on se sana, mikä myy, että meillä on tämä sektori, joka kasvaa, tämä sektori, joka kasvaa. Ja se on tosi hieno, niin kuin sanoin aikaisemminkin, että tämä sektori on alkanut näkemään sitä, että oikeasti sentimentti ydinvoima ympärillä on muuttunut massiivisesti. Suljettavat voimalat on saanut käyttöikäpidennyksiä ja näin eteenpäin. Mutta vaje on se ydin, ja sen ytimen tai keissin pointti on aina se, että sulla oli se massiivinen ylijäämä. Ja se, miten kauan sen niin kuin läpipolttamisessa menee, se on vähän vaikea sanoa. Ja siksi mä aina puhun niin kuin positioinnista ja pitkistä myyntiohjelmista. Ja se teesi on yhä niin kuin identtisesti sama. Me ei ole nähty, että uusia kaivoksia oltaisiin rahoitettu. On yritetty, mutta todellisuudessa ei ole. Ja sitten niin kuin oikein onnistuttu, että Boss Resources Australiassa on vähän niin kuin uusi tuotanto, mutta sekin on care and maintenance kaivos. Ja teesi on sama. Mun mielestä polttoaineita tai polttoaineinventaarioita on poltettu, ja se mitä viimeisen kuukauden aikana on oikeastaan tapahtunut, on niin kuin näyttänyt just sen, että siinä missä aiemmin
vaikka 2001 uraanin hintaa ajoi selkeästi finanssipelaajat ja finanssiostot. Nyt niitä ajaa ihan puhtaasti todella kapealla ostoilla ja kapealla markkinalla niin kuin loppukäyttäjät. Loppukäyttäjät osittain Camecon ja Kazatompromin läpi näiden flexejen takia, mutta loppukäyttäjät. Se kertoo siitä, että se markkinan narratiivi myös niin kuin polttoaineostajien keskuudessa on muuttunut täysin. Mä istun sen takana. Ja oikeastaan vastaakin tuohon kysymykseen, että raketoiko spot-hinta ohuen tarjonnan takia. Ja ehkä niin kuin tuohon voisi kysyä sitten, että missä vaiheessa nyt sitä sykliä mennään ja miten niin kuin kannattaa miettiä noiden niin kuin isompien tuottajien junioreiden osakkeita ja miten niin kuin ne reagoi tässä eri syklivaiheessa. Siinä niin kuin sopimussykli näköisesti tai lähtöisesti on ihan luonnollista, että ensimmäiseksi me yritetään solmia niin paljon sopimuksia olemassa olevien kaivosten kanssa kuin mahdollista. Ja niitä on aika hyvin tehty. Ja sitten myös itse asiassa niin kuin reilusti yli vuosi sitten Cameco ja muut sanoi, että se ei välttämättä, tai näitä sopimuksia tehdään monesti vasta vaikka 4 vuoden päästä alkavista, vaikka nyt solmitaan 2027-2037 vuoden sopimuksia. Mutta mitä ne on niin kuin ilmaissut suoraan, on hintaa ei kerrota, hintaa ei koskaan kerrottu tällä markkinalla, mutta että sopimuksen sisältö on kadonnut flexit, on kadonnut niin kuin todella alhaiset lattiat. Lattiat on paljon korkeammalla ja neuvotteluvoimasopimuksissa on kaivoksilla. Se on ensimmäinen steppi ja se kestää varmasti niin kuin oma aikansa. Jossain vaiheessa isot operaattorit on myynyt itsensä tyhjiksi. Ne on niin kuin käytännössä tilanteessa, tämä oli se. Tämä on niin kuin se, mitä voidaan myydä. Ehkä pidetään just joku 10% vaan silleen, että niin kuin, vähän niin kuin varatuotannosta. Että voidaan sitten flexata jotain sopimusta tai niin kuin kaivoksella yleensä käy, että joku kaivos tulvii tai mitä tahansa, että niin kuin pystytään kattamaan oikeasti omat toimituksemme. Seuraava vaihe on se, että sulla on näitä care maintenance, eli tavallaan sellaisia kaivoksia, niin kuin just mainitsemani Australiassa oleva Boss Resourcesin Honeymoon Honeymoon tai Honeywell. Mutta nämä kaivokset on seuraavassa vaiheessa avaamassa. Joskus jopa niin kuin kuulee semmoista, että hei, tämä on tosi kauhea uutinen, että Langer Heinrich Namibiassa aikoo avata ovensa, että eikö tämä ole tosi paha tälle keissille. Mutta se on just se, niin kuin, tavallaan, mitä mun käsikirjoituksessa lukee. Että sen jälkeen sopimukset siirtyy näihin care maintenance-kaivoksiin, ja ne julkaisee, että me ei ehkä kerrota, mitä me on saamassa seuraaville vuosille meidän toimitussopimuksista, mutta se hinta on sellainen, että se insentivoi meidät avaamaan ovet. Ja se hinta silloin esimerkiksi vuosi sitten ei voi olla niin kuin spottia lähelläkään. Sen pitää olla jotain muuta. Ja sitten tulee paljon kiusallisempia ja vaikeampia vaiheita. Ja tässä tulee ehkä se sopimussyklin pituus, että nyt meillä vaan kirjaimellisesti niin kuin mikään matikka ei saa tilannetta, missä me ei tarvittaisi joukkoa uusia kaivoksia. Ja joukko niistä uusista kaivoksista pitää olla just näiden junioreiden kaivoksia. Ja siellä tulee semmoisia paljon vaikeampia keskusteluja, että sulla on vaikka Bannerman Energy Namibiassa. Toimitusjohtaja on ehdottomasti kuuntelemisen arvoinen kaikille, jotka on vähänkään kiinnostuneita tästä sektorista. Ja niillä on Etango-projekti. Ja Etangossa esimerkiksi niiden pitää saada vakuutettua rahoittajat rahoittamaan sen kaivoksen. Ja siellä on hyvin korkea tuotantokustannus. Ja ainut tapa sulla rahoittaa sitä kaivosta on se, että sä saat käteen sopimuksen, joka sanoo, että tämä sopimus on niin hyvä, että me pystytään tekemään fyrkkaa ja pankit saa rahansa ja sijoittajat saa rahansa. Ja siihen vaiheeseen on vielä pitkä matka, joten jos sitä niin kuin sopimussyklin kautta ajattelee, niin me mennään sen käsikirjoituksen mukaan. Ensiksi tehdään se asiat. Helpot asiat on uusia vanhoja sopimuksia, uusia sopimuksia niiden kanssa, joilla on jo sopimuksia, avata care maintenance-kaivokset, sitten tulee vaikeampi, eli rahoittaa uutta tuotantoa. Ja silloin mä sanoisin, että vaikka se matkassa oltaisiin myyty 200 miljoonaa paunaa, vaikka olisi oikeasti kysyntä, ei kulutus, mutta kysyntä, niin se 150 miljoonaa ensimmäistä paunaa, se menee helposti. Mutta se ei mene 50 miljoonaa paunaa, se on vaikea. Ja siinä kestää paljon pidempään kuin siinä ensimmäisessä 150 miljoonan paunan niin kuin myymisessä. Joten jos tämmöisen niin kuin ehkä pelitermeissä 25-40% syklistä on ehkä mennyt ja iso osa takana. Sitten taas jos menee siihen, mitä sanoin, että oma frameworkki, niin toki sitä fundamentikeissistä on syöty paljon enemmän. Mutta koska se fundamentit toisaalta sanoo, että tämä markkina tulee yliampumaan niin kuin massiivisesti, niin se on ihan niin kuin konkreettisesti niin kuin huomioitava asia. Ja se oikeastaan surullista mun kaltaiselle ihmiselle, joka tykkää vaan niin kuin tavallaan niin sanotusti räkähalvasta, on se, että siinä vaiheessa, kun se niin sanottu mun näkemä fundamentaalinen arvo loppuu,
mä en usko, että mä oon tehnyt puoliakaan siitä tuotosta, mitä mä tuun tekemään tässä keississä, mutta kun me mennään se yli, niin silloin se myyminen ja se exitti menee paljon enemmän semmoiseen taiteen puolelle kuin semmoiseen, että tässä on se fundamentikeissi. Että nyt Mikko sanoi, että se $150 on saavutettu ja siihen asti mä istuin, koska se, niin fundamentit ei välttämättä tue. Se voi olla vaikka $140 ja sitten sä et halua olla niin all in Uranissa koko salkku vielä myymättä ja olla 140 ja sitten se oli se syklihuippu ja siksi pitkät myyntiohjelmat. Näetkö sä, että taantuma voisi vaikuttaa tähän fundakeissiin? Fundakeissiin ei. Osakkeisiin risk off on risk off ja osakkeet menee maahan. Ja mitä jälleen kerran expandään tähän kysymykseen on, että musta tavallaan tässä markkinassa on se kauneus, että tähän pystyy hyppäämään vuosia sitten, joka on ehkä mun preferoima keissi, että silloin kun oikeasti kukaan ei kirjoita asiasta. Ja sitten se odotteluaika on pitkä, mutta tavallaan se on ollut hyvin, sanotaan näin, tuottoisasti miellyttävä. Mutta sitten sulla on se niin kuin käytännössä se fundamentaalinen, jos katsot raaka-aineen hintaa ja sitä, niin kuin, se on vähän niin kuin tietynlainen juna, että se on vaan niin kuin mennyt, mutta sitten jos katsot osakkeiden hintoja, ne on niin kuin siksakannut siinä ympärillä, ne on mennyt miten sattuu, että sektorista on tullut tylsä ja varmaan viimeisin iso, ihan niin kuin todella iso tankkaus oli vähän ennen kuin Sprott Physical Uranium Trust tuli kaupankäynnin kohteeksi. Itse ehkä pari viikkoa sitä ennen kunnolla tankkasin, mutta musta tuntuu, että markkina oli vaan kuollut. Oltiin 7 kuukautta pikkuhiljaa valuttu alaspäin, Sprott-markkinoille tuli, ja me oltiin varmaan 200% seuraavan 3 kuukauden aikana nousustu. Ja se kuvaa tämän markkinan luonnetta, joten mitä niin kuin itse niin kuin koen, että nyt jos olisi niin kuin, haluaisi käyttäytyä fiksusti, jos uusi tällä markkinalla, niin jos se on kuuma, niin laita korvan taakse. Se ei ole semmoinen, että se meni jo, vaan se on just se, että se on se hetki, oppii ymmärtämään ne fundat, koska tässä on oikeasti vahvat fundamentit. Ja ymmärtää ne fundamentit niin hyvin, että kun tässä markkinasta niin kuin melko tasaisesti, viime syklissäkin niin kuin nähtiin noin 9 kertaa -50% tällä niin kuin joilla junioreilla hinnassa. Ja se on aika paljon. Se on niin kuin tasaisesti puolen vuoden välein, niin kuin puolet leikataan pois, kunnes lopulta se sektori melkein 20-kertaistui. Ja kun sä näet tämän sektorin uutisissa, niin se on se hetki oikeasti tehdä se persetyö, se istumatyö. Ja sitten sen jälkeen käytännössä vaan odottaa sitä, koska tästä markkinasta tulee taas ehdottomasti, luulisin, että taas jossain vaiheessa tylsä, ja jos tulee taantuma, niin ehdottomasti, siis kaikki menee niin kuin kuraveden mukana. Ei ole muuta mahdollisuutta. Otetaan tältä slaidilta vielä yksi kysymys, eli miten toi ydinvoimaan liittyvä teknologia vaikuttaa mahdollisesti siihen niin kuin hintaan? Et voiko käydä niin, että teknologian kehittyessä tarvitaankin pienempiä määriä sitä uraania oikeasti, vai miten niin kuin teknologia pelaa tässä ikään kuin pidemmän aikavälin fundamentikeisissä? Tämä menee siihen energiamix-kysymykseen. Jos meillä löydetään uudempia reaktorimalleja, niin kuin meillä on, kuten sanoin, että breeder-reaktoreita ynnä muita, jotka pystyy käyttämään oman jätettänsä polttamiseen, ja sulla voi olla yksinkertaiset tehot paranee, että sä et tarvii vaikka 0,45 miljoonaa paunaa per gigawatti tuotantoa, vaan ehkä vaikka 10% vähemmän raakaurania, niin se kaikki on niin kuin jees, mutta niin kauan kuin me halutaan tehdä jonkunlainen vihreä siirtymä, niin kauan kuin fossiiliset on 82% globaalista energiamiksistä, niin me ei voida lähestyä maailmaa, ja maatkin on viimein niin kuin ehkä tajunnut poliitikkotasollakin, että se, että sulla on uusi reaktorimalli, ei tarkoita sitä, että sitten niin kuin tavallaan otetaan vain puskutraktorit ja vedetään niin kuin Olkiluotomaan tasalle ja sitten rakennetaan uudet reaktorit tilalle, vaan se rakennetaan uudet reaktorit siihen viereen. Ja silloin se on puhtaasti lisäkysyntää, se ei mitään muuta. No sitten seuraaviin kysymysten pariin, ja nimenomaan sen osakesijoittajan näkökulmasta. Täällä tuli tämä kuuluisa Venmoon, eli kun ja jos tämä spottihinta lähtee raketoimaan, niin sijoittajallahan on hirveän vaikea, niin kuin just puhuit tästä, että sitten jättääkö ne kaikki uraanilaput sinne salkkuun odottelemaan sitä 150, kun se huippu tuleekin siis 140. Ja puhuit myös niistä pitkistä myyntiohjelmista, niin onko jotain muita pro-tippejä, että miten sijoittaja voisi ehkä välttää tämmöisen ikävän keissi, missä hän on istunut koko tämän niin kuin bull-markkinan kyydissä ja myös sitten koko ton alamäen takaisin sinne tasolle, mistä se alun perin lähtikin? Se tiivistyy kyllä siihen pitkään myyntiohjelmaan. Siis tämä keissi on niin kuin positioitumista silloin, kun se markkina ei ole kuuma, niiden fundamentteja ymmärtämistä siellä takana, ymmärtämistä sille, että valitettavasti se ei ole ihan puhdas fundamentikeissi. Silloin, kun se on pieni markkina, jota pystytään squeezaamaan, sinne tulee kiinnostusta, niin hyvin, hyvin pieni pääomavirta. Sellainen pääomavirta, mikä voisi olla jopa Helsingin pörssille pieni pääomavirta.
niin aiheuttaa tällä sektorilla osakkeiden hintoihin uskomattoman kovaa painetta. Ja sitä nähtiin silloin 2001 esimerkiksi, kun tuli vähän niin kuin hypeä, niin se on niin kuin plus 200-300% parissa 3 kuukaudessa. Ja sitten kun se hype niin kuin hetkellisesti laantuu, niin sitten mennään vähän pikkuhiljaa valutaan, kunnes tulee taas joku pieni syy. Mutta ne rahavirrat, mitkä sitä liikuttelee, on hyvin, hyvin pieniä. Ja tavallaanhan sä haluat sitä. Se on just se, mitä sä haluat, että se on se fundamentit, jotka menee kuin juna, ja osakekurssit, jotka heiluu. Tämä raaka-aineen hinta on taas niin kuin sikäli paljon stabiilimpi siinä mielessä, että pitkänä syklillä tämä näyttää muuta kuin stabiililta, mutta se niin kuin tavallaan sen nousun 2003-2008 vuosina, niin se näyttää silleen, että se menisi niin kuin suoraan. Ja se melkein oli. Se oli melkein niin kuin päivä. Siinä tuli niin kuin 10 senttiä, ja osakkeet sahas ihan hirveästi. Ja siis tämän takia, että jos tekee mieli tankata, niin tankkaa silloin, kun ne menee alas. Ja ymmärtää se fundamentit, ja ne antaa sen niin kuin tavallaan rohkeuden, koska tässä ei tarvitse olla semmoista niin kuin rohkeutta, että I believe, vaan niin kuin sille, että I know. Ja se on aika massiivinen ero. Ja toinen on se, että mä en pysty mitään muuta tapaa keksiä kuin pitkät myyntiohjelmat. Mua pelottaisi olla niin kuin selviytymistrategialta se tyyppi, joka onnistui myymään siellä niin kuin syklin ihan huipulla. Koska mä veikkaan, että se oppi, minkä mä otin siinä on, että mä oon aika kova jätkä. Ja sitten kun mä lähden seuraavaan raaka-aineeseen, niin mä laitan sen rahan, mitä mä tein viime raaka-ainesyklissä. Ja sitten mä oon se backholder. Ja mä en halua olla se backholder. Sä et tarvii 20-kertaistumista. Sä et vaan tarvii. Jos niin kuin 5 vuodessa, vaikka sanotaan, tämä on ihan niin kuin huumorilla, mutta 10-kertaistuminen ei riitä sulle, niin sitten tavallaan osakkeet ei ole sun peli. Sun pitää löytää se peli jostain muualta. No miten jos peilaa tuohon sun omaan salkkuun tällä hetkellä, niin mikä on ikään kuin sun sijoitusaste tällä hetkellä Uraanissa? Että onko se, etikö sä vielä niitä ostopaikkoja sieltä vielä, vai onko sulla nyt ikään kuin se portfolio, mitä sä oot holdannut jo pidempään, jos sä oot ehkä jossain vaiheessa jo myynyt silloin 2021 ison nousun aikaa jotain lappuja, niin mikä se sun oma positioituminen on tällä hetkellä? Mun sijoitusportfoliosta on iso osuus Uraanissa kiinni, kyllä, siis plus 50%. Hankintahintoina Uraani ei ole plus 50%, se on massiivisesti ylisuoriutunut. Moni sanoisi ehkä, että semmoinen hyvä sääntö kaikille sijoittajille on semmoinen niin kuin, vahva hajautus ja niin eteenpäin, mutta mä itse näen ehkä hajautuksenkin dynaamisempana, että mulla on kuitenkin asuntoa, mulla on muita säästöjä ja plus sitten tavallaan mä oon aika nuori, niin mulla on niin kuin, tavallaan tämä ei ole mun kiinteä omaisuus, vaan se omaisuus niin kuin varttuu. Ja toinen on se, että mä uskon ehdottomasti siihen, että jos joku on oikeasti alennuslaarissa, niin sä ostat sitä ehkä tämmöiseen niin kuin, Benjamin Grahamiin hypäten, niin Benjamin Graham, arvosijoittajalegenda, niin jos te poistatte Keikon, eli siis Governmental Insurance Companyn, sen sijoitustuotoista, niin siitä ei olisi koskaan kirjoitettu kirjaa. Ei ikinä. Se oli sieltä tosi vahvasti kiinni. Se näki, että tämä on niin kuin halvin firma, mitä se on koskaan nähnyt. Se laittoi siihen tosi paljon. Ja mun mielestä sen sijoitustuottohistoria on sen Keikon ansiota. Ei minkään muu. Et samalla se niin kuin tavallaan oppi, mitä me luetaan sen kirjasta, on se, että hajauta ja näin eteenpäin. Mutta se on hyvin harvoin se todellisuus, mitä on nähnyt. Ja Berkshire Hathawaykin on niin kuin hyvin niin kuin pieneen osaan, varsinkin alkuvuosina, kun se tehtiin eniten niin kuin fyrkkaa, niin loppujen lopuksi keskittynyt. Tämä on ehkä tämmöistä niin kuin hetsausta silleen, että no, ei se nyt niin pahaa ole, yli puolet Uraanissa, mutta sitten ehkä se uraaniportfolion kasvatus on just silleen, että se on hyvin haastavaa. Et on ollut joitain hetkiä, että mä oon niinku heittänyt lisää, just semmoisissa ehkä, kun markkinat on kokenut markkinan tylsimpänä, tai just ennen sitä, kun tämä Sprott Physical Uranium Trust listaantui, jotenkin katsoi sitä ja raapi päätä, että me on tullut 7 kuukautta alaspäin, siis vaan niin tihkuttu alaspäin. Ja markkina kokee niin tylsimpänä ikinä, ja tämä koko keissi on mennyt, kun viime luvattu katalyytti ei ollutkaan katalyytti. Jotenkin tuntuu, se on lyhytaikainen semmoinen niin katalyytin etsiminen on aina se juttu, ja sitten kun se yksi hypätetty katalyytti katoaa, niin isolla osalla tippuu kiinnostus niin kuin hetkellisesti. Mutta on se hyvin haastavaa, koska kuitenkin on vähän selkärangassa se, että emme nyt halua niin kuin tavallaan jo valmiiksi massiivista portfoliota ehkä kasvattaa henkilökohtaisella tasolla. Ja se vaikuttaa myös just siihen, että jos joku tilanne tulee, vaikka Nigerissä vallankaappaus, niin haluanko mä lisätä, jos mulla on, sanotaan näin, että jossain Nigerin kaltaisessa maassakin aika
tuhdisti omistuksia. Niin yleisesti se järkevä vastaus on, että en. Ja niin kuin sanoin, että tietynlainen ahneuden välttäminen on kuitenkin ihan varmasti niin kuin selviytymisen kannalta hyvä. Mullakin on blind spotteja ja vaikka tämmöiset podcastit saa mut kuulostamaan paljon fiksummalta kuin mä oon, niin mä epäilen, että mä en ole ihan niin kova jätkä. No sitten jos puhutaan siitä pitkästä myyntiohjelmasta vielä, niin missä kohtaa sä alat sitten myymään? Et jos vaikka sä otat, että mennään sinne 150 mahdollisesti spotissa, niin onko sä jo nettomyyjä, kun ollaan 80 kohdalla spottihinnassa? No ehkä taas niin kuin omana frameworkina se optimiaika ostaa, vaikka niin kuin jos yhtiötasolla katsotaan, on ihan se, niin kuin se perustyylsä discounted cash flow-malli. Sitten vaan aletaan katsoa, mitä se firma pystyisi tekemään. Ajatellaan, että mulla ei tule missään ollenkaan hypehinnoittelut. Mun pitää oikeasti tehdä mun rahaa osingoista ja niin kuin ihan klassisen tylsällä tavalla. Ja se antaa mulle sen niin kuin tavallaan sisäisen arvon yhtiölle. Ja se sisäinen arvo nyt on jotain. Ja mä aina haluan margin of safetyä. Ja margin of safety määrä riippuu tietysti siitä, että jos mä ostan Camecoa, se on ehkä vähän pienempi. Se on iso tuottaja, se on Kanadassa, se on huipputason tuottaja, niin kuin siis aidosti huipputason tuottaja, huipputason operaatio. Katsotaan 15% siitä alaspäin. Sitten mä oon Nigerissä, ehkä 20-25% kuulostaa paremmalta. Ja sitten tavallaan siinä vaiheessa, kun se niin sanottu sisäinen arvo on saavutettu, niin se ei ole se, että nyt myyntiin, vaan ehkä niin kuin tietty, riippuu ehkä yhtiötasolla siitä, mikä se yhtiö on, niin jonkun pisteen jälkeen, kun ollaan menty se yli, koska niin kuin sanoin, että kiusallisesti parabolisissa nousuissa tehdään isoja osa fyrkasta. Ja silloin mä en myöskään halua olla se tyyppi, joka myy kaiken semmoisella, että mun Excel sanoo, että kassavirtamalli sanoo tällaista ja tällaista, kun meillä on raaka-aineista vaan pitkä historia siitä, että me tehdään massiivisia alilyöntejä, me tehdään massiivisia ylilyöntejä, ja mä ymmärrän sen niin kuin tavallaan dynamiikan, mikä tässä tulee muodostamaan mun mielestä massiivisen ylilyönnin. Joten ja sitten näiden kahden tavallaan arvon varaan perustuu ostot ja myyntiohjelman aloittaminen. Ja myyntiohjelman pituus taas vaikuttaa vähän sitä, että miten ahne mä oon minäkin päivänä. Mainitsit Mikko tuon Nigerin tilanteet, siellä on jonkinnäköinen hässäkkä ja vallankaappaus ollut, ja siellähän tämä Global Atomic, eli tämmöinen ehkä uraaninomistajan lempilapsi, niin sehän toimii siellä, niin mitä mieltä sä oot tästä tilanteesta? Mä koen sen niin, että taaskin ihan nopeana pohjustuksena mä oon 10-15 vuotta kuunnellut geopolitiikkaa. Mä rakastan ymmärtää, miksi asiat johtuu, mutta heti kun mennään siihen osioon, että ekspertit, jotka tekee sitä työkseen, ennustaa, mitä tulee tapahtumaan, mennään vaaralliseen viihteeseen, missä osumatarkkuus on hyvin matala. Ja tästä suoraan mä en ole Sub-Sahara-asiantuntija, mutta mitä mä oon tehnyt, mä oon istunut keisseissä, missä on ollut vaikka Sudan terroristin vastaisella listalla tai terrorismimaan listalla, ja se on poistettu sieltä listalta, ja sitten siellä on tapahtunut vähän sotilasvallan kaappausta, että ei se ollutkaan niin hyvä juttu. Tämä uusi demokraattinen hallitus, tai Burkina Fasossa naapurimaassa Nigeristä oli sotilasvallan kaappaus viime vuonna. Mulla on kultakaivosta siellä. Se oli back to business as usual niin kuin päivän jälkeen. Markkinat säikähtää. Markkinat tekee sitä kuollutta helposti 6-18 kuukaudeksi, mutta hyvin monesti niin kuin näissä niin kuin vallankaappauksissa tapahtuu paljon vähemmän. Tässä isompi riski oli, että Länsi-Afrikan tämmöinen niin kuin liittoma ECOWAS olisi pystynyt ehkä aloittamaan sotilaallisia toimintoja, mutta sinne ei aloitettu. Ja sitten jotkut maat, esimerkiksi Yhdysvallat, on esimerkiksi välttänyt käyttämästä sellaista sanaa kuin vallankaappaus tai vallankumous, kun se tekee siitä sellaista ongelmaa, että esimerkiksi Punaisen Ristin toimintavaltuudet loppuu siihen pisteeseen, jolloin sitten se sanakäänteet, mitä sitä maassa käytetään, on hyvin pienet. Siis maariskit on tässä sektorissa isoja. Sulla on niin kuin Kanadassa on juridinen riski, Australiassa on juridinen riski. Ne on massiivisia riskejä. Sitten sulla on Afrikassa omat riskinsä. Ja sulla on Kazakstanissa tietysti se, että se on koko ajan enemmän niin kuin itäblokkimaa. Joten sä et voi ottaa niin kuin mitään muuta kuin maariskiä. Tai sitten vaan sanoa, että mä otan sen ETFien kautta ja laitat käytännössä niin kuin emu-strategialla päähiekkaan. Mikä mun näkemys on siitä? Mä sanoisin, että Global Atomic Quote rahaa 6-18 kuukautta. Mä uskaltaisin sanoa, että se kaivos tulee valmistumaan. Mä uskaltaisin sanoa, että uraani on sen verran kinkkinen raaka-aine, että se on niin kuin viimeisten joukossa kuitenkaan missään, että uusi sotilasjunta haluaisi takavarikoida. Saatiin, että niillä olisi minkäänlaista kykyä rakentaa sitä kaivosta, rahoittaa sitä kaivosta tai myydä sitä minnekään näiden kansainvälisten sopimusten takia, minkä puitteissa uraania myydään. Ja se
näkyy siinä kurssireaktiossa, että on ollut ehkä risk of momentia markkinoilla, ihmisillä on kärsivällisyys loppunut ja sitten joku Afrikan maa, jossa on joku vallankaappaus käy vielä ja sitten sun uraaniportfolio 1 osake tippuu 50% parissa viikossa, niin siinä näkyy semmoista massiivista dumppausta. Minusta semmoinen tuttu Justin Hung, Uranium Insiderina tunnetaan Twitterin puolella, hyvin kuitenkin kaappasi sitä, että kun katsoi 2-3 viikon tradeaus-actionia, niin brokerit, jotka myi ja dumppas, oli hyvin paljon brokereita, jotka edustaa niin sanottuja piensijoittajia. Ja brokerit, jotka osti, oli brokereita, jotka edustaa hyvin paljon niin kuin hedge-fundeja ja isoa rahaa, joka ehkä kuvastaa sitä, että se aikaframe on se, että okei, näitä on nähty, näitä tulee tapahtumaan, se on kuollut rahaa, mutta jos te annatte 50% alennusta, me ostetaan ja me ollaan istumassa tämän päällä. Mutta mä istun suurimman osan päällä. En mä voi sanoa, että mä niin kuin tykkään siitä tilanteesta, että mulla on niin kuin iso positio, yksi top 3 ja siellä on vallankaappaus. Tietysti mua helpottaa myös se, että mun ostohinnat on sillä tasolla, että me ollaan kuitenkin nyt niin kuin 7-kertaisesti siitä mun alkuperäisestä ostohinnasta yläpuolella, joka vähän kuitenkin luo sitä ehkä sellaista margin of safetyä. Mutta kyllä mä uskoisin, että se kaivos tulee rakentumaan ja sen kaivoksen rahoituskustannukset nousi sen 10-20% ja se tulee aiheuttamaan niin kuin Global Atomicin maksimiarvoon, mitä se syklissä pystyy saamaan, niin lommaa ehdottomasti. Ja tässä on tosiaan hyvä huomautus siitä, että vaikka nyt ollaan puhuttu niin kuin superpositiivisesti tässä jaksossa uraanista, niin spottihinnasta kuin näistä yksityisistä yhtiöistä, niin tässä näkyy hyvin, että mitä on tapahtunut, niin käytiin kuitenkin yli $5 tuossa vuoden 2022 alussa, ja nyt tämän vallankaappauksen jälkeen laskettiin alle 1,5, eli siellä alkaa olla niin kuin aika massiiviset niin kuin laskuluvut tuosta viimeisimmästä huipusta, mitä nyt ollaan nähty, että samaan aikaan tietysti oikeastaan varmaan kaikissa uraanilapuissa oli pientä tuommoista melankoliaa tuossa tuon viime vuoden aikana, kun osakkeet ylipäätänsä laski, ja siinä samaan aikaan, kun keskimäärin uraaniosakkeet on kääntynyt vahvaan nousuun, ja varmaan alkaa lähentelemään monet niitä vuoden 2022 huippuja, jotkut on mennyt ylikin niistä jo, niin esimerkiksi tämä yksittäinen lappu, mikä sanoit, että sullakin on kuitenkin niin kuin isona positiona sun salkussa, niin se kehitys on ollut tällaista, eli näissä on niin kuin isoja vaihteluita näkyy, jotka nimenomaan siihen niin kuin liittyy maariskiin ja siihen yhtiökohtaiseen riskiin. Ja kun päästiin puhumaan näistä yksittäistä lapuista, niin haluatko avaa vaikka, että mitkä on ne sun top 3 lappua, miten salkussa löytyy? Joo, no siis mähän tavallaan vähän niin kuin kärsivällisemmällä, ehkä vähemmän tuottohakuisella linjalla. Sitten mulla on niin kuin fyysistä raaka-ainetta. Mä tykkään fyysistä raaka-aineesta. Musta se on niin kuin jees, jos mulle sanotaan, että, tai mun oletus on, että mä teen 100-150 3-4 vuoden holdista fyysistä raaka-aineesta, joka istuu varastossa Kanadassa, niin mä sanoisin sitä, että se on parempi tuotto kuin mitä mä uskaltaisin niin kuin tavallaan ääneen sanoa pystyväni saamaan. Ja sitten mä tykkään arvopeleistä, eli tavallaan meillä on 2 isoa tuottajaa, Cameco, Kazatomprom. Moni tykkää Camecosta enemmän, mutta Kazatomprom, vaikka siinä on maariskiä massiivisesti enemmän, siis se on niin kuin ehdottomasti se value play tällä kentällä. Siis se niin kuin tavallaan sen kyky tuottaa käteistä on jotenkin aivan absurdin korkea. Ja kun sillä on hyvin paljon spot-sidonnaisia sopimuksia, spot-hinta vetää ylöspäin, niin se tulos vaan niin kuin nousee. Et sillä on niin kuin maailman parhaimmat esiintymät, maailman paras kyky tehdä kassavirtaa, ja se valuaatio suhteessa mihinkä tahansa muuhun majorin on niin paljon massiivisempi, että mä koen, että se mun maariski on niin kuin tavallaan maksettu siinä ostohinnassa. Ja siihen vielä semmoinen lisäys, että joka vuosi on myös maksanut noin 10-15% osinkoa mun hankintahintaa, että mä niin kuin tuossa oli aikana aika hyvin saanut niin kuin ison chunkin siitä rahasta takaisin jo. No sulla kun on jo iso osa salkusta kiinni uraanilapuissa, niin jos se ei olisi ihan niin kuin tavallaan hevisti vielä sillä puolella, niin onko nämä semmoisia tasoja, että sä uskaltaisit lisätä jopa uraanilappuja salkkuun? Tuossa joku kyseli aikaisemmin, että missä vaiheessa niin kuin uraanisykliä mennään, että onko nyt liian myöhäistä lähteä näihin uraanilappuihin mukaan? Jos mulla olisi 10 pinnaa, kyllä mä uskon, että mä olisin niin kuin lisäämässä. Milloin mä olisin ennen kaikkea ollut innossaan lisäämässä, oli just se niin kuin 3-4-5 kuukautta sitten. Ja mitä sanoin tässäkin on, että melkein se paras vinkki on, että kun mun kaltaisia ihmisiä enemmän alkaa esiintymään podcasteista, niin se on se hyvä aika laittaa se tavallaan korvan taakse ja ottaa se silleen, että okei, tuo on niin kuin kiinnostava funda case, eikä tehdä sitä niin kuin tavallaan helpointa ratkaisua, että okei, mutta se juna meni jo, vaan just siis silleen, että okei, sulla on tommonen, mutta sitten taas kokonaisuudessaan tuntuu, että markkina on vieläkin vähän sellainen risk-off
hengessä. Ja se, mikä tässä niin kuin tosiaan niin kuin erona on, että viimeiset pari niin kuin tällaista niin kuin bull-markkinaa tällä 2020 vuoden jälkeen on tullut tällä sektorilla, oli ihan puhtaasti finanssisektorin ajamia, ja nyt on niin kuin tavallaan se fundamenttien ajamia, ja siksi ehkä näkee, että se raaka-aine on niin kuin itse asiassa lähtenyt niin kuin paljon enemmän nousuun, ja osakkeet on ehkä vähän tullut jälkijunassa silleen, että no kai mä niin kuin pakko, että, niin kuin, että vaikka on vähän risk-off, niin kuin tavallaan silleen, että on tämä nyt ihan tyhmää, että se raaka-aine menee tuolla, ja sitten niin kuin tyyli osakkeet ei tee mitään, mutta siinä tuntuu siis sellaista, että vähän niin kuin odotetaan sellaista hetkeä taas olla niin kuin, vähän niin kuin pessimistejä. Ja kyllä mä niin tykkään ostaa laskeviin kursseihin. Siis mä oon se monesti, joka on niitä tippuvia veitsiä, josta kaikki sanoo, että näitä niin ei koskaan pidä saalistaa. Niin mä oon kyllä niitä saalistanut. Kyllä joskus on tullut niin varmaan arpia käsiin, mutta enimmäkseen niitä on saatu ihan hyvin kiinni ja niin eteenpäin. Mutta siis kyllä mä ainakin kärkkyisin tilannetta. Ja valitettavasti siinä mielessä on joskus huono sanomaa, että mä katson ehkä kuukauden 2 välein, niin missä ne kurssit menee, niin sitten mulla on niin yhtiökohtaisia täkyjä ja ehkä semmoinen, että joita olisi tehnyt varsinkin niin 3-4 kuukautta sitten ihan super paljon mieli niin ottaa ankarammin, mutta tosiaan se jonkunlainen halukykyä tai pitää se positiointi järjen mittakaavoissa, niin on estänyt sitä. Ja sulla on niin kova tietämyskin koko alasta ja aiheesta, että siinä mielessä se varmaan antaa myös sitä rohkeutta, niin kuin tuossa aikaisemmin mun mielestä aika hyvin sanoit, että jos ymmärtää sen uraanin fundakeissin tarpeeksi hyvin, niin se antaa sitä rohkeutta sit siihen, että jos ja kun hinnat tulee alas, niin siinä vaiheessa on helppo lisätä. Joo, siis tämä on tosi huono anekdootti, mutta yhdesti heitin ja minusta tavallaan mä itse tykkäsin, oli se, että meillä olisi kykyä ostaa optioita siihen, että keskilämpötila seuraava olisi jotain 20 luokkaa. Ja sitten mennään talveen ja sitten lyhytaikaiset markkinat sanoo, niin, mutta kato ulos, että sehän pakastuu ja kylmempää vaan tulee. Ja sitten tulee semmoinen, että hei, nyt tulee helleaalto ja ehkä nousee 3-14 asteeseen. Ja sitten on sillä, että sitten niiden optioiden hinta nousee, mutta sitten taas tuleekin vähän kylmempää ja ne laskee. Ja se on silleen, että no niin, mutta tämä nyt on niin kuin eri fundamentit, mitkä sitä seuraavaa kesää vaikuttaa. Niin tämä on epäreilu vertaus, mutta sikäli niin kuin mä koen, että ne fundamentit on ollut niin vahvat, että niin kuin sitten tavallaan just sitten, kun niitä optioiden alvo tippuu, niin mun on ollut hirmu helppo ostaa. Ja se on se niin kuin fundamenttien ymmärtämisen ansiota ihan puhtaasti. Joo, ja pätee sijoittamisessa ylipäätänsäkin siihen, että mitä enemmän tekee taustatyötä, mitä enemmän ymmärtää sitä todellista arvoa siellä taustalla, niin sitä helpompi on tehdä niitä hyviä ostoja niihin hyviin hintoihin, jos markkina hetkellisesti, kuten se aina välillä tekee, niin väärin hinnoittelee suoraan sanottuna, ja trendit vahvistaa trendejä, niin puhutaan laskutrendeistä tai nousutrendeistä aina, ja sitä kautta niitä hyviä ostoksia pääsee tekemään. Hyvä. Me ollaan saatu varmaan tänään, ainakin toivon mukaan, katsojenkin mielestä hyvä paketti aikaiseksi. Tässä on ollut tämmöinen aihe, mikä ainakin mulla hyvin lähellä sydäntä, että kun mulla on aika iso osakas salkusta tuolla uraanilapuissa, ollaan TC:ssäkin moneen kertaan nostettu. Ja tämä olisi ehkä ollut semmoinen aihe, mikä olisi pitänyt jo kesällä tuoda niin kuin TC:n puolelle, että oltaisiin silloin jo puitu tämä, niin sitten ehkä olisi saanut ne paremmat nousut otettua, varsinkin mitä nyt on muutaman kuukauden aikana tullut. Että tämähän nyt ei varsinaisesti ehkä nyt just tällä hetkellä ole mikään niin kuin screaming buy, mutta ainakin nyt tämänkin jakson perusteella, niin kyllä mä väitän, että ainakin vähintäänkin mielenkiintoinen aihe, mitä kannattaa kuuntelijoidenkin pistää korvan taakse, niin kuin sekin on tässä jo moneen otteeseen todennut, että siinä vaiheessa yleensä, kun tämä alkaa kiinnostaa, niin voi olla, että ollaan jo lähellä huippuja, että tällä hetkellä niin ehkä ollaan nyt sen hetkisiä huippuja ainakin. Sen hetkisiä huippuja, just näin, että jos tämä on tämmöinen syklinen ja vedetään muutaman vuoden välein aina uusi kiimapiikki, niin voisi olettaa, että niin tulee jatkossakin käymään. Joo, siis tämä on, jos se niin haluaa muotoilla, tämä on sikäli niin kuin markkina, joka kyllä antaa lahjoja. Että siis jos se näkee lahjana, että sulle tulee vaan niin kuin -50% siksi, että pienet pääomavirrat vähän niin kuin meneekin toiseen suuntaan ja kiinnostus karkkoa. Ja sitten toisaalta taas, mitä ehkä niin kuin silleen haluan sanoa, että ne aikaisemmat pienet piikit, mitä näkee, niin toisaalta taas sikäli mulle toimii evidenssinä siitä mun väitteestä. Että se markkina on hyvin pieni, se sektori on hyvin pieni ja hyvin pienet pääomavirrat liikuttaa sitä hyvin niin kuin rajusti ylöspäin. Ja mitä Nigeriinkin tulee, niin loppujen lopuksi ETF-ostotkin, mitä tällä markkinalla on nyt versus viime sykli, ne on sokeita. Ei niitä kiinnosta vallankumoukset. Ei niitä kiinnosta. Et sinne tulee rahaa ja siellä katsotaan viime syklin piikkejä. Paketoidaan tällä kertaa tähän ja tutut vanhat jutut jälleen kerran. Eli muista pistää peukkua, jos tämä jakso oli sun mielestä hyvä. Pistä kanavaa tilaukseen ja kommentoikaa. Jäikö jotain oleellista tästä niin kuin käymättä läpi? Et Mikko varmaan sitten mielellään odottaa näppäimistön ääressä ja vastailee sitten siellä Tuben kommenttiosiossa. Mutta me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Kiitoksia ja kiitoksia Mikolle. Yes, kiitos munkin puolesta. Kiitos, moro.
Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.